Eli mun isä oli käyrätorven soittaja, ammattimuusikko yhdeltä ammatiltaan ja puhallin musiikki tuli sitten hyvin pienestä pitäen mulle tutuksi. 11-vuotiaana sitten valikoitu huilu ja sitä mä oon soittanut siitä lähtien. Tän soittimen soittamisen sai aloittamaan se, että pienenä mä olin tosi niin kun idolisoin tuubia ja itse soittaja, niin mä haluaisin soittaa tuubaa. Mutta sitten kun me mentiin testaamaan soittimia, niin se oli 3 kertaa isompi kuin minä sen soitin. Ja sitten mä otin tällaisen pienemmän version, siis baritonitorven. No mä oon tehnyt semmosia produktioita tuolla Etelä-Suomessa, missä mä oon ollut ammattilaisten kanssa. Ja täytyy myöntää, että se on aika rankka ammatti. Tai että välttämättä en ammatikseni haluaisi sitä tehdä. En välttämättä ammattisoittaja, mutta nytkin mä oon tänä vuonna tai siis viime vuonna tehnyt jonkin verran rahaa siitä, että mä oon käynyt pienemmillä keikoilla soittamassa. Meillä on tosi hyvä liideri tässä hommassa. Lassi niin kuin sanoo, mitä sen harjoituksen aikana tehdään ja sitten hiotaan semmoisia pienempiä yksityiskohtia. Että sanotaanko, että tämmöinen vanhempikin on oppinut tosi paljon uutta Lassilta. Eli se on keskittymistä, vireessä soittamista, toisten kuuntelemista, mutta ennen kaikkea sitten sen kapellimestarin ohjeiden noudattamista.